Приветствую вас на сайте repetitor.ru. Moi! Olen Maria Helsingistä, innovatiivinen ja taitava suomen kielen opettaja. Tällä hetkellä opetan suomea lapsille ja aikuisille, kaikki tasot, verkossa ja kielikouluissa. Puhun 6 kieltä ja asun 8 maassa. Harrastan liikuntaa, hyvää ruokaa ja erilaisia lasten ja aikuisten tapahtumia. Pianon soittaminen on minullekin mieluista. Minulla on hyvä kokemus toisen maahan muuttamisessa, joten ymmärrän kaikki haasteet, jotka liittyvät toisen kielen oppimiseen. Oppituntini koostuu pikkuisesta lämmittelystä lempiaiheestasi. Sen jälkeen tehdään harjoituksia. Itse puhun oppitunnissa enintään 10 minuuttia, jos on aiheena uusi teema. Lopussa levätään, katsotaan videoita tai lauletaan. Haluatko maahanmuuttajaksi? Tai tarvitset suomen kielen työelämään? Tai ehkä harrastatko suomea ja tykkäät luonnosta, turvallisuudesta ja hyvästä elämästä? Jos se kuulostaa tutulta, olen iloinen nähdessäni sinut pian oppitunnissani. Hei hei!